Joo, hyvä. Ja vaihdetaan sitten seuraavaan kaastukseen eri kaveri. Eli sun tehtävänä on se, että me katsotaan, koko ajan tulee siihen tavallaan puhtaaseen ämpäriin vettä. Ja mä voin vaikka kaataa niitä kaastuneita ämpäriä tuohon vielä. Hyvä. Sitten ollaan puhuttu ihan tarpeeksi. Päivä mennyt tarpeeksi pitkälle, niin aloitetaan toiminta. Elikkä valmiina. Olen niin valmis, että voi olla. Noin. Eli silmät meni kiinni. Oi. Hyvä. Elikkä lähdetään menee saman tien tonne ensiapupaikalle. Oi vittu. Oi vittu, kun sattuu. Sattuu. Sattuu ihan vitusti. Hengittele siinä vähän aikaa ja rauhassa. Siihen, että täällä laitetaan puhdas vesi tuohon tilalle. Nyt sä muistat, mitä mä teen siinä, laitko kädet semmoisen asentoon, mikä mulla oli. Eli kämmenet ylös. Mä saan laittua tän estettä sulle siihen. Annako vettä? Anna tuohon toiseen vesi. Laita sen yliin. Noin. Sillä taputtelet sen, hankaat käsiä vasten ja taputtelet sen naamaa, niin kuin videolla. Otakse vettä. Joo, vettä. Ottaa. Hyvä. Tosi hyvin menee. Hienosti menee. Sitten kädet sinne altaaseen ja heität pari kertaa naamaa. Hyvä. Vielä kerran voit heittää. Hyvä. Hengitä vaan ihan rauhassa. Hyvä. Hengitä vaan rauhassa nyt. Laita kädet siihen alas, saat paremmin happea. Hyvä. Hyvä. Vielä vaan hengittää rauhassa. Sitten kun tuntuu vähänkin olo siltä, niin sitten puhutaan sitä naamaa. Kohta ollaan saatu kaikki aineet pois naamasta. Ja ollaan paremmalla puolella tässä hommassa. Kulkeeko hampu kuin hyvin? Vähän. Hyvä. Hengität vaan rauhassa. Sisään ulos. Hyvä. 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 Sitten vielä kerran heitet sen vettä naamalle. Sitten rupee naamalle ja kuulee. Hyvä. No. Nyt ollaan hoitun korva jo. Nyt täytyy odottaa enää ne hengitysoireet sieltä, kun saadaan pois. Sitten pääset kastamaan ja naamalle. Hengität vaan rauhassa. Ihan rauhassa. Hyvä. Tosi hyvin menee. Tosi hyvin menee. Nyt rupeaa näyttää henkisemminkin vähän paremmin. No hyvä. Sitten huutele naamaa. Vielä voit huutella naamaa, jos haluat. Hyvä. Tosi hyvä on. Sitten vaihdetaan. Sylje vaan, kun lima on suussa, niin sylje kaikki pois. Hyvä. Tosi hyvin menee. Jos haluat, niin voit heittää taas vettä. Hyvä. Sitten taas vähän aikaa rauhoittaa ja hengittelet siinä syvään. Kerro tuntemuksia, jos pystyt. Miltä tuntuu? Hymyile kameralle. Sattuu vitusti. Tehdy tehtävä. Hyvä. Heitä vielä. Miltä tuntuu? Pystytkö painaa sitä päätä tuonne veteen? Se helpottaa. Ei tule pakko saada hengittää. Joo, hyvä. Sitten ei tehdä mitään muuta kuin hengitellä, että rauhoittaa. Sitten kun tuntuu hyvältä, niin heität sitä vettä naamaan. Pääasia on nyt se, että se vaikuttava aine ollaan saatu pois. Nyt se homma ei pahene, muuta kuin sen kivun osalta. Niin hengitysoireet sekä tuon liman eristyminen helpottuu pois. Vain kipu jää. Hyvä. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa hengittelet. Semmoinen noin 5 minuuttia mennyt siitä kaastuksesta. Jonkun verran vielä kestää, sit se rupee helpottamaan.
Sitten kun tuntuu siltä, niin pestään, on tuossa vähän otassa vielä, niin kipu helpottaa vähän enemmän. Laita kädet ylös. Hyvä. Noin. Ja taputtele kädet yhteen. Sitten taputtelet sinne ihan ottaa tänne hiukan. Hyvä. Vielä ylemmäs. Vielä vähän ylemmäs. Just sinne. Noin. Hyvä. Sitten pese kädet. Hyvä. Laitetaan täältä pois. Ja sitten huuttele naama. Hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Rupeeks nyt kulkee henkeä vähän paremmin? Vähän paremmin. Hyvä. Tosi hyvä homma. Ja sitten henki rupee kulkee koko ajan paremmin ja paremmin. Sillä tavalla olo helpottuu. Niin kuin tiedät, se kipuu yltyy. Niin siinä vaiheessa, kun tuntuu hyvältä, niin sit voit kattaa sun pään kohdalla. Odota niin kauan, kun saa kasattua sen henkilöksen kunnolla. Viittekö se joudut paikalle? Tosi hyvin. Kumpi on pahempi tällä hetkellä, naaman kipu vai kipu? Joo. Eli siitä vaan voi heittää se naamaa. Nyt ei ole enää saastunutta vettä. Sitten kun tunnet kipua, niin heität kasvoihin sitä vettä. Hyvä. Sitten vaihdetaan. Meillä on toinen taas täynnä. Eli edelleenkin, jos se hengitys helpottuu, niin sitten kun pystyt painamaan naaman veteen, niin tehdään se. Jos tuntuu siltä, että et halua, niin ei todellakaan tarvitse. Hengittele vaan rauhassa, niin siitä rupeaa pikkuhiljaa helpottaa. Joko aukeaa silmät? Ei aukeaa vielä ihan vähän aikaa. Se tarvii silmien aukeaminen se, että pari kertaa kastaa pää. Ja tavallaan silmät niin saa vähän aikaa likoittua edessä. Niin kuin ei saa aina periaatteessa silmät pääse pois ennen kuin ne saa auki ja tuo vedet niin ämpäriksi. Joo. Sen jälkeen se homma rupeaa helpottua. Painetaan taas vesikuppi. Näköjään tässä ämpäriksi. Niin, että vedestä ollaan maksaa, että saadaan lotraa just niin paljon, että tuntuu siltä. Helpottaako hengittäminen edelleen? Koko ajan vähän enemmän. Hyvä, hyvä. Se ei tapahdu mitenkään äkkiseltä, vaan pikkuhiljaa. Huomaatko sen, että aina kun kastelee naama, niin kipu helpottaa. Sitten sä tiedät, että miten hyvältä se tuntuu, sit kun päästään siihen vaiheeseen, että voidaan kastaa koko naama. Tosi hyvin mennään. Nyt ruvetaan olla jo pikkuhiljaa seuraavaksi. Se suurin ahdistusvaihe, eli se hengen ahdistus, se murtuu ohi. Nyt on sen saa lukkaa tumaa tätä. Nyt voidaan vaihtaa taas vesi, tää kurta ja vettä, mikä varmasti päästyy tämän pärin sinne edelleen. Toinen taas lähteä kotia jo. Siihen, että saat lievitettyä sitä kipua. Tuntuuko vielä, että olisi vaikea hengittää vai helpottaako se? Aina sen jälkeen, kun pidättänyt hengitystä. Joo. Vähentää noita laakuja. Juu, ei meillä ole mikään kiire. Okay. Ihan rauhassa. Se hengitys vaikuu sillä, että pystyt vähän aikaa hillitsemään itsesi syvään sisälle
syvään kuoppaan. Rauhoittaa sen hengityksen mahdollisimman hitaaksi, siitä sä saat normalisoitua sen hengityksen. Jos sä hengität liian nopeasti, niin se ei sillä ole. Hyvä. Tosi hyvin. Yritetään keskittyä siihen, että tasaat hengitystä. Mitä enemmän saat tasattua hengitystä, sen enemmän saat kipua poistettua, kun heität sen vettä enemmän. Tuntuuko vielä siltä, että voisit kastaa sen päin? Kohta. Hyvä. Käytä vaan ihan... Vähän turhan kylmää kädekroppaa. Joo, no niin on valmiin. Näytää vähän lämpimän päälle. No. Se on. Ei ole enää kuin puolen tuntia jäljellä sitä kipua. Vai kuinka se oli? Suurin piirte ei ole. Kyllä se helpottaa sitä pikkuhiljaa. Sanotaan, että siinä vaiheessa kun sen hengityksen saa kuntoon, niin ihminen sietää kyllä kipua aika hyvin. Mutta se, että kun se hengitysvaikeudet sekä se kipu yhdessä, niin se on tosi, tosi hankala ja ahdistava olo. Lihona hengittää. Joo. Se huomaa heti, nyt ei tule limaa enää yhtään, niin kuin äsken tuli.
Se tarkoittaa samalla myös sitä, että se turvotus siellä keuhkoissa tai siellä keuhkoissa rupeaa vähän laatua ja hengitys myös helpottaa. Nyt kun saat tasattua vielä vähän sitä hengitystä, niin sekin se pystyy pidättelemään sitä vähän kauemmin siellä mennään. Silmien avaamisen veden alla ei pitää tehdä kipeä. Sitä vaan vähän jännittää, kun siinä on ollut liikaa nyt rampissa. Nyt on vähän liian lämmin. Aha. Joo. Vähän kylmempää. Nyt on polttaraava. Nyt polttaraava. Kohta tulee yön viimeäntä. Älä kokeile tätä kotona. Mä oon kestänyt paljon paskaa, mutta on 100 kertaa päivää kuin mikään vittu. Mä pidän tätä tosi TV oikein. Vittu tässä on nöyrää poikaa, saata. Toi on semmonen tietty alueen tila, mille ihminen älä ei ole vaan mitään. Mutta melkein se pahin jäljellä, eli se kipu kestää. Vaihdetaan taas siitä. Vittu, tämä kipu on niin hirveetä, että vähäkään vittua tässä.